Meidän tammalla on laskettu aika viikon päästä. Ja mä halusin tulla kertomaan teille, että millä tavoin mä valvon sitä tulevaa varsomista, eli mitkä keinot mulla on käytössä siihen. Oon ollut mukana useissa kymmenissä varsomisissa ja valvonut niitä. Tässä näette mun tärkeimmät työkalut, eli kuumemittari sekä pH-mittari. Lämpöä mittaan 2 kertaa päivässä, eli aamuin ja illoin. Kun tammalla alkaa laskemaan lämpö, se varsoo noin 12 tunnin sisään. Kun se on laskenut 1 asteen, silloin tiedät, että nyt tulee. Tissien koskettelun aloitan jo tosi varhaisessa vaiheessa. Noin pari viikkoa ennen laskettua aikaa rupean lypsämään tammaa ja tarkistamaan, miltä se maito oikein näyttää. Kun pH laskee 6,3, niin sit se varsa on tulossa vuorokauden sisään. Siinä kohtaa maito on yleensä muuttunut jo paksuksi ja keltaiseksi tai valkoiseksi. Peppulihakset löystyy tosi paljon, tällähän ei ole siis vielä löystynyt oikeastaan yhtään. Sitten tuhero alkaa venymään alaspäin. Osa tammoista alkaa kannatella häntää lähellä varsomista ja sitten ne saattaa alkaa hangata pyllyä seinään tai nojailee seiniin. Alan seuraamaan kameroista noin ehkä viikkoa ennen, riippuu miltä tamma näyttää, mutta lähellä varsomista vasta. Luotan itteeni vissiin nykyään ehkä turhan paljon, mutta rupean valvomaan oikeasti vasta kun siltä näyttää. Aiemmin valvoin sen pari viikkoa ennen ja se on ollut aivan turhaa. Aamuisin kyllä katon sitten edellisen yön videon, että näen onko siellä mitään omituista. Mä ajattelin kokeilla tällaista uutta pH-mittaria, millä voisi sitä maitoa mitata niin kuin digitaalisesti. Katsotaan miltä tää näyttää. Mene seuraamaan mua Instassa. Sinne tulee säännöllisesti joka päivä päivitystä, että miltäs nyt sitten näyttää.